herra puhemies! Ymmärrän, että vihreät suhtautuvat tähän nihkeästi. Hehän luulevat, että sähkö tulee pistorasiasta ja maito tulee purkista ja leipä uunista, mutta tähän tarvitaan kyllä vielä suomalaista ruoantuotantoakin, että se maito sinne purkkiin saadaan. Ja minun mielestäni silloin, kun tällaiset ongelmat eivät ole kiinni itse maanviljelijästä, vaan poikkeuksellisista sääolosuhteista, niin silloin on oikeus ja kohtuus, että me etsimme keinon, jolla voimme kohdentaa EU-lainsäädännön mukaisesti ja sen ehtojen puitteissa tukea näille suomalaisen ruoan tuottajille. Suomalainen ruoka työllistää paljon, se on hyvää, se on tutkitusti myös puhdasta, ja silloin on tärkeää, että me huolehdimme siitä, että Suomessa tuotetaan ruokaa myös tulevaisuudessa. Ja niin kuin tässä esitetään, niin jatkoa varten tulee etsiä vielä tehokkaampia keinoja, miten voimme vastata näihin haasteisiin. Hyvä puheenvuoro. Edustaja Heinonen, te taidatte olla eduskunnan ainoa kansanedustaja, joka hakee vielä tinkimaitoa maatilalta. Kyllä se maito todellakin tulee purkista. Ja sähkö tulee Tepselistä. Se on niin kuin nykypäivä. En tiedä, poljetteko kuntapyörällä teillä televisioon käyntiin vai mitä teette. Mutta joka tapauksessa kannattaa niin kuin pohtia, mitä täällä lausuu. Että kyllä se oikeasti tulee purkista se maito.